otteluissa, niin Ilveksellä viimeisin voitto on vuodelta 2016 kesällä Tampereella, mutta edelliseen kahdeksan kohtaamiseen kaikki kilpailut mukaan lukien ei ole Ilveessä pystynyt klubia kaattamaan. Tapahtuuko se tänään, kun tänään Jari Järvinen on pistänyt matsin käyntiin? Urjala Myllymäki siis ainoa. Katsotaan kuitenkin tämä mainio pallo Nikolai Alholle, joka tarjoilee vielä sinne keskustaan. Viime hetkellä pääsee Tatu Miettunen väliin. Nyt oli OJK:lta jo parempi tarjolla, mutta nyt on vastaiskoinen paikka. Ylivoima hyökkäys. Musa. Puolen vaihto. Tendengille, mutta nyt Jairin syöttö menee liian taakse ja tilanne kuivuu täysin kasaan. Ja Lauri Alamyllymäki vielä sitten vihellyksen jälkeen vasurillaan upottaa pallon Rudakovin selän taakse, mutta käy välittömästi pyytämässä anteeksi tilanteen jälkeistä pelaamistaan ja osoittaa näin hyvää urheiluhenkeä. Nimittäin siinä ei kauaa mennyt vihellyksen jälkeen, kun Alamyllymäki pommittaa, mutta Rafinha, Toivomäki lähtee nostamaan, haastaa, syöttää Buenolle, Bueno laitaan, lappalainen päästää sen Alholle, Alhonen mainio keskitys, ja siinä sitten tuli OJK ensimmäinen paikka. Marco Bueno on lähietäisyydet yrittämässä viimeistelyä, mutta siellä on nyt sitten Baba Mensah. Tuskissaan siellä taitaa tulla nyt ikävä yhteen törmäys. OJK:kin ensimmäinen, tai taas oikeastaan ottelun ensimmäinen maalipaikka lähtökohtaisesti. Eikä Bueno lopulta edes tuohon palloon pääse, mutta hyvin ilmeisen tilanteen puolustaa kulmapotku, se tulee. Ja se tulee sinne boksin sisään, siellä pallo häärii, Eldensson ei pääse lakaisemaan. Ja katsokaa kuinka monta keltapaitaa tällä hetkellä omassa boksissa. Nikolai Alho pyrkii sitten volleista, mutta ohi menee. No niin, johan tähän pientä sähinää saadaan ensimmäisen puolen loppua kohden. Hilander ei kuitenkaan vieläkään joudu torjuntatöihin. Seurathan tekivät viime vuonna voittoa, joka on myös harvinaista ollut suomalaisessa jalkapalloilussa. Palataan kuitenkin siihen myöhemmin. Kuten noista HJK:n voitoista sanoikin, niin niiden tarkoitus siis sijoittaa stadionin käynnissä olevaan peruskorjaushankkeeseen. Tänne hän on tänne klubipäädyn taakse ilmestynyt pleksit. Näin kuitenkin Ilves pääsee sinne boksiin. Nyt on aalipaikka! Fofana tykittää. Onko se siinä Jusok Nesi, joka pääsee? Pääsee liukuen eteen. Nyt oli hyvä paikka norsunluurannikkolaisella, joka siinä hieman sätti itseään. Tässä näin menee Rafiniasta ohitse. Toivomäki kompastelee ja Ushoknesi tulee pelastamaan niin, ettei siinä Fofana pääse viimeistelemään ohi Rudakovin. Rafinha. Bueno tullut nyt hyökkäyksestä palloa vastaan ahtaassa tilassa, nyt hyvin ja pallottelee, kunnes sitten. No niin, nyt jälleen tullaan uudelleen, lappalainen kaventaa keskustaan, siellä Andersonkin on jo mukana tuolta puolustajan tontilta. Alhon keskitys on todella kova ja siihen pääsee. Pääsee Daniel Ushoknesi päineen väliin, mutta nyt menee aavistuksen ohi takakulmasta. Alholta kyllä mainioita keskityksiä. Ottelua tämä on klubille 7. Ilvekselle 5. tämän alkukauden osalta. Vahtera. Kairinen. Vahtera. Sing. Nyt liikkuu nopeasti pallo ja se luo tilaa lappalaiselle. Alho on myös tullut tukemaan ja menee siitä ädin ohitse.
pikkuhyypyllä lappalainen joutuu ahtaaseen. Siinä tulee kaksi Ilves pelaajaa. Hyvin ne pitää kuitenkin palo omilla singiin. Keskitys koti takatolppaa ja siinä on maalipaikka. Eikä ole kaukana. Ei ole kaukana, ettei Jonas Vahtera sieltä olisi päässyt takatolpalta nikkaamaan. Joutui kyllä siinä liukumaan oikein toden teolla, että siihen palloon ehtiin tässä lappalaisen ei. Henkilökohtaista taitoa Tendengin ja Miettusta viedään ja Singin syöttö takatolpalle. Aspegrenillä on siinä vaikeuksia pitää Vahtera. Ja Vertainen jättää Alholle tämän raja heiton. Vertainen saa pallon onnekkaastikin takaisin. Jair peittämässä. Alho takaisin Vertaiselle. Vertainen kaatuu. Kaatuu uudelleen. Ilves kyllä puolustaa. Puolustaa väkevästi tuo laina. Nyt se sitten tulee se maalipaikka. Oi koole. Matala keskitys. Onko se Nikolai Alho? Kolmatta tai neljättä kertaa, joka tämmöisen pallon sinne keskustaan laittaa. Se on Singh itse asiassa toistamiseen. Ivan Tarasov saa siihen jalkansa väliin. Laidalta on tullut koko ajan enemmän. Ilves on näitä vasta iskuja kyttäillyt, mutta sitten ne viimeiset ratkaisut ovat tyssänneet. HJK-puolustus on myös mainiosti toiminut, nimittäin ei Ilvekselläkään niitä paraattipaikkoja oikeastaan ole ollut. Kertaalleen Fofana lähietäisyydeltä pääsi yrittämään. Raittinen. Ei ole tilanteessa, paitsi jossa lähtee rohkeasti haastamaan. Haastaa vielä uudelleen, vieläkö tulee sinne boksiin saakka. Lopulta. Jälleen kerran Nousjoukneesi. Päinvastoin. Kausi toisensa jälkeen ne vierailut täällä ovat päättyneet tappioihin. Nyt se on ottamassa pistettä matkaansa Tampereelle. Ja se, jos se tämä tulo se kestää, niin se tulee nousemaan sarja kärkeen. Tulee nousemaan 11 pisteeseen viiden pelatun ottelun jälkeen ja näin se myös tekee. Jari Järvinen päättää tämän kamppailun. HJK-kannattajat ei ole tähän tyytyväisiä. Siellä kuuluu pieniä huutoja.